Asiakaspalvelun pitää palvella sitä asiakasta ennen kuin se edes huomaa, että hän tarvitsee palvelua. Jos ajattelet, mihin tämä asiakaspalvelu on menossa, niin tällä hetkellä ollaan semmoisessa tilanteessa, että asiakkaan ongelma hoidetaan silloin, kun se sitä pyytää. Me ollaan menossa semmoiseen tilanteeseen, että meillä on kohta riittävästi ymmärrystä ja dataa sen perusteella, että me voidaan ratkaista sen asiakkaan ongelma ennen kuin se edes tajuaa, että hänellä on se ongelma. Siirrytään niin kuin tämmöisestä reaktiivisesta palvelusta prediktiiviseen eli ennakoivaan palvelumiseen ja se on niin kuin coolia. Asiakaskohtaamisessa yleensä on vaikeaa löytää sitä asiakkaaseen liittyvää tietoa, on sitä asiointihistoriatietoa, tilaustietoja, laskutustietoja. Tämän teknologian avulla voidaan tuoda esiin asiakaspalvelujen eteen se tieto siitä asiakkaasta, myös kuvata, että missä kohtaa asiakaspolkua tämä asiakas tällä hetkellä kulkee sen yrityksen osalta. Eli automaation avulla oikeasti parannetaan sitä mahdollisuutta kohdata se loppuasiakas juuri sellaisella hetkellä, juuri sillä asialla, kun tämä loppuasiakas tarvitsee. Aina kun me tehdään jotain duunia, niin meillä pidetään mielessä, että me ratkaistaan jonkun ihmisen ongelmaa. Oli se sitten sen johtajan ongelma tai sen asiakaspalvelijan ongelma tai sitten sen asiakkaan ongelma. Meillä on oikeastaan Provadilla sellainen yhteinen unelma, jos voi sanoa, että organisaatiot ja yritykset kohtelis heidän asiakkaita ihmisinä ja että se kanssakäyminen yritysten kanssa olisi mahdollisimman selkeää ja helppoa niin asiakkaille kuin heidän asiakaspalvelijoillekin. Sen eteen me kyllä tehdään täällä kaikki aika tarmollisesti työtä joka päivä, että me saataisiin kehitettyä näitä asioita. Entistä enemmän tullaan kilpailemaan sillä palvelulla, että kuinka oikea-aikaista se on, kuinka oikean mittaista se palvelu on se kanava mikä vaan. Me puhutaan tunteen ja teknologian pyhästä liitosta. Meillä on ne teknologiat ja meillä on se osaaminen. Niiden asioiden yhdistäminen on se kova juttu.